Tervetuloa uuden videon pariin. Tervetuloa uuden videon pariin ja taas tänne vaihteripäiväkirjan lukunurkkaukseen. Aloitetaan taas siitä, mihin viimeksi jäätiin. Silloin me oltiin pääsiäisen vietossa ja kohta jo vappu. Ei sit sen enempää. Me ollaan nyt siis, otetaan taas tälle aikamatka. Eli tervetuloa taas kuulemaan tätä vaihteripäiväkirjaa. Me ollaan nyt siis elokuussa vuonna 2012 lauantaina. 76. päivä minun vaihto-oppilasvuottani. Steppiä ja marching bandia. Eli ota ihan mukava asento ja lähtää kuuntelemaan. Sä voit kuunnella ja mä luen sulle. Aamulla oli Steppi workshop musikaali varten. Mentiin Panera Bready lounalle, nam. Illemmal mentiin Hostiskon kisoihin ja sit kotiin. Etittiin netistä Halloween pukui. En oo vielä päättänyt. Ehkä sen luin tän viimeksi. Tää on ihan disaster. Onks tää edes hyvä niinku kulma? Mitä jos mä olisin tässä? No ei se toimi. Musta on vähän hassu istua lattialla. Missä mä mieluiten istuisin? No mä istuisin mieluiten tässä. Onks tää liian kaukana? No ei tää liian kaukana. Jersey Boys. Lähettiin puolen päivän aikaa kattoo musikaalia Syracuse. Haettiin Emily myös mukaan. Tykkään aina mennä sinne downtowniin, kun se on vähän eurooppalaisempi paikka. Musikaali oli ihan hyvä. Vaikka en oikein tajunnut, mikä se idea oli. Sitten mentiin tuttava perheellä. Niillä oli pienten lasten synttärit. Sieltä mentiin hakee Hostiskon poikaystävä. Kotona autoin äitiä, host-äitiä, tekee päivällistä. Se oli kiva. Paistoin illan lettui. Niistä ei tullut mitä parhaita mahdollisia, mutta oikeastaan ihan hyviä. Sitten pelattiin vielä host-veljen ja host-äidin kanssa lautapeliä ja vähän mietittiin seuraavan viikon aikataulua, joka tulee ole ihan täynnä. Vikaviikko gymnastiksiin. XOXO. Freta! Jos sun mielestä tää on kiva kuunnelta vaan, niin paina tykkäysnappulaa, niin mä tiedän, että nää kannattaa niinku tehdä videoina vielä loppuun, koska mä haluan lukea tän. Se on selvää. Mutta se, että teeks mä näistä videoita ja jaan, niin se on niinku vähän silleen, että niinku tiedätkö, välillä epäilee itseä ja tolleen, niin sitä on niinku ollut vähän liikenteessä. Mut hei, pasta party Julialla ja Lauralla, ne on gymnastiksista mun kavereet ollut. Koulu meni ihan okosti, maanantait nyt on mitä on. Harkat oli kivat, mutta alkoi vika viikko, en halua että tää vielä loppuu. Perjantain on sit isot kisat. Harkoista mentiin pastapäivälliselle näille Julialle ja Lauralle. Upea talo ja ruoka oli älyttömän hyvää. Huutomerkki sydän. Kotona tein yölle niin kuin gymnastics-kaverille julisteen huomiseksi. Kun on senior night ja pidetään koulussa yhtiä T-paitoi sydän. Katoin presidenttien väittelyä sota YMS jutuista, kun enkun tunnilla saa bonusta, jos muistaa sit jotain. XOXO, että tiistai. Vika meet ja senior night. Koulu oli perus, ei ihmeempi. Lounalla juttelin Mätin kaa ja kokkauksessa tehtiin omena juttuu. Nam, huomenna saadaan syvänne. Mietin, että mitä omena juttuu. Jotain apple crumble vai se on omenen juttu, se ei ole täysin niin kuin varmaan apple pie kuitenkaan. Eli mikä omenen juttu? No, en tiedä. Koulun jälkeen koristeltiin meidän Jim Laurenille. Eli siellä gymnastiksen yksi seniori, niin kuin senior oli siellä, niin toi Lauren. Niin sille koristeltiin. Mä keskityn lukemiseen enkä kaiken maailman asioiden selittelyyn. Okei. Okay. Sitten oli kisat. Olin tangois, meni aika hyvin. Lopuksi meidän piti siivota gym, laittaa kaikki pois, kun huomenna mennään ostarille treenaamaan siis varmaan. Näytin Laurenille mun tekemän julisteen ja se ihan itki ja oli sille I love you, Rita. Sitten se halusi ottaa kuvan meistä. Laitettiin Instagramiin. En mä rast muistanut, joo, on laitettu. Kotoa tein nuudelit ja katsottiin Simpsoneit hostelien kanssa. XOXO-reetta. Keskiviikko. Lahjaostoksilla tumbling. Alkupäivä oli tosi energiin. Oli tosi kivaa. Ulkootsit saattaa kuulua noi jäiden lähtemisen äänet. Eli niinku järven aallot. Ja sit kuuluu se ääni, kun ne tulee tuohon jäiseen niinku siihen kohtaan. Niin, ja sit niinku ehkä tuulta on myös, mut kuitenkin niin se ääni, jos kohisee tuolla, niin se on sitten sitä luonnon ääniä.
Alkupäivä oli tosi energiin, oli tosi kivaa. Syötiin omenajuttua kokkauksessa. Mikä omenajuttu? Athletic Trainingis annoin Clairelle mun puhelinnumeron ja se sen ja se sen. Sitten se oli silleen, että meidän pitää oikeasti hengaa. Harkois oli Ostarin salille. Oli... Mitä? Harkois oli Ostarin salille. Sitten koutsi antoi kyydin kauppaa. Aa, niin meillä oli harkat siellä Ostarin salilla. Okei. Okay. Ostin sieltä Madisonille semmoisen lahjajutun, kun kaikki antaa ne sit matkalle sectionalseihin. Menin Dunkin Donutsille, tekstasin Clairelle, kävin Fases YMS, sit studiolle Acroa. Se meni suht hyvin tänään. Kyllä tää liikunta on selvästi huomattavaa. Kyllä tää liikunta on selvästi huomattavaa. On yhtä lihasta tällä hetkellä. Kotona tehtiin cupcake-juttui Lidian eli hostiskon kanssa. XOXO Reetta. No niin huvittavia sillä, että mä en oikeasti muista niinku suunnilleen mitään, mitä niinku on niinku tiettyyn päivinä. Eihän sellaista voi muistaa, niin kiva lukea näitä. Torstai, skypeilyä, balet ja valettia. Koulus lounaalla juttelin taas Mätinkaa. En mennyt harkkoihin, niin ajettiin hostiskon kanssa kotiin. Skypetin Suomi-ystävän, ellei enemmänkin kuin ystävä, kanssa. Ja sit myös ystävien, eli ystävien, parin ystävän kanssa. Love you, sydän. Oli balettia, nam, sydän. Ja mentiin host-veli, minä, host-isä, joka tuli Ruotsista, host-äiti, Dunkin Donutsiin iltapalalle. Sit kotiin ja sleep. XOXO Reetta. Sitten on tällainen söpö tarra. Mä en nyt jaksa liikku sinne asti, niin mä kerron, se on tämmönen, se lukee Goldi ja sit siinä on ranskalaisia. En mä osaa selittää sitä. Se on tällainen tyyppi, kello on niinku pää, missä on niinku french fries sit päällä. Sit se vilkuttaa, sillä on hyvä ilme. Perjantai, sectionals ja Rotary 40V dinner. Aamulla koulus lähin kisoihin, mut en kisannu. Tää oli vika. Oli joitain tosi hienoja rutiineja joilla. Kotona valmistauduin Rotary illalliselle. Lynn, Lou ja Bill tuli hakemaan mut. Se oli ihan kivaa. Tykkäsin siitä paikasta, missä oltiin ja kuulin hyviä tarinoita ihmisiltä, matkusteluista jne. Tulin tos 10 mais kotiin, XOXO Reetta. Mä kävin just saunassa, niin siksi mä oon tälleen kylpytakki päällä ja aika haipeissa mökillä. Mutta koitan olla asiallisesti, koska olemmehan tässä näin yhdessä. Ja kiva, kun olet minun seurana. Jatketaan. Lauantai. Pumpkin. Ensiksi mulla oli steppi workshop. Sit autoin koululla valmistelemaan marching bandin lounast. Sit oltiin kotoon jonkun aikaa. Tiettekö mitä? Mitä olisi taas silleen tipsi? Päiväkirjan lukeminen. Koska mä oon jo pikkasen tipsi. Niin jatketaan sillä teemalla. Tää saattaa olla myös vähän maratoni, koska musta tuntuu, että olisi kiva lukea nyt silleen vähän enemmän. Mulla tulee ne hinku lukea tätä. Ja sit kun mä oon kuvannut näitä, niin mun on pakko sit kuvaa se, kun mä luen näitä. Ja mä voin jättää teitä niinku roikkuun, tiedätkö? Mut joo. Full disclosure, tipsi, vaihtaripäiväkirjan lukeminen alkkoon, tai jatkukoon. Eli lauantai pumpkin. Mä luin tästä jotain jo. Ensiksi mulla oli steppi workshop, sit autoin koululla valmistelemaan marching bandin lounasta. Sit oltiin kotoon jonkun aikaa ja lähdettiin sinne lounaalle koululle. Ja tapasin Javierin siellä, oli hauskaa. Käytiin ostaa Halloween puvut. Javier on siis yksi näistä vaihtareista myös sillä samalla niin kuin, tavallaan district. Ei kaupunki, niin kuin samassa kaupungissa, vaan tavallaan samalla vähän niin kuin alueella. Halloween puvut. Käytiin ostaa Halloween puvut. Ollaan hostiskon kanssa Alice in Wonderland. Se on Alice ja mie on se kuningatar. Haettiin hostiskon poikaystävä, mentiin Beaver Lakeille, kun siellä oli tosi siistiä. Oli niinku tosi paljon erilaisia kaiverrettuja kurpitsoja. Kotona syötiin päivällin ja katsottiin leffaa. XOXO Reetta. Sunnuntai, Band at the Dome. Haettiin Robbie, eli toi hostiskon poikaystävä tässä. Jos huomaatte, että mä koitan olla sanomatta kauheasti ihmisten nimiä, niin kuin mieluummin viittaan siihen, että tavallaan keitä ne niin sanotusti oli, niin kuin se NS-rooli. Mutta mä kyllä mainitsen etunimi tässä näin, että ei
niinku käy tylsäksi. Niin haettiin Robbie, käytiin hakemaan aamupala Dunkin' Donutsilt, sit ajettiin Syracuseen. Mentiin siis semmoiseen halliin, missä Syracuse Universityn football-pelit pelataan. Se oli tosi hieno. Totta kai Beeville voitti. totta kai. En tiedä miksi on totta kai, mutta totta kai. Mentiin päivälliselle italialaiseen ravintolaan. Tultiin myöhään kotiin ja nyt käyn nukkuu. XOXO Reetta. Maanantai. Myrsky ja Pagein synttärit. Koulussa oli, tässä on tällainen ihana niin kuin vaahteran lehti, tämmöinen oranssi, punainen, tommoinen kiva. Koulussa oli outo päivä. Kaikki oli vaan outoa, ei ollut niin kuin huono päivä, mutta ei hyväkään. Koulun jälkeiset aktiviteetit oli peruttu, vaikka ei mulla mitään olisi ollutkaan. Olin valmis koti-iltaa, mutta ihan iloiseksi yllätykseksi. Hostisko pyysi mua mukaan sen kaverin synttäreillä. Mentiin Friendlysiin syömään ja sit katsottiin kauhuleffa. Meillä oli tosi hauskaa. Paige, Megan, Della, Kirsten yömäs. On tosi mukavia. Vähän kuin yksi mun Suomi BFF yömäs porukkani sydän. Kauhuleffa oli hauska nimeltään Sinister. Muistan. Lydia itki siellä, siis hostisko itki siellä, eikä se voinut katsoa sitä. Mut kilju ja pomppi siellä, okei. Joo, mä vaan nauroin. Totta. Musta se oli vähän niinku kauhuleffoissa on aina se pikku ongelma, että ne on usein vähän tylsiä, mut sitten tää oli tosi hyvä. Et siinä mielessä olin niinku viihdyttynyt, sanotaan niin. Ja siinä oli semmonen niinku psykologinen juoni, mikä mun mielestä on todella tärkeää, jos on kauhuleffa. Usein niin se on tosi tärkeä siinä kauhuleffassa. Mut mä en oo kova kauhuleffa-fani, joten en silleen voi niinku sen enempää kommentoida. iPadini kuoli, rip. Mutta toivottavasti huomen Apple-tyypit elvyttää sen. Seriously. XOXO Reetta. Joo, eli tiistai, iPad-ongelmia. Koulun jälkeen käytiin isol osterin viemään iPad-korjaukseen, mut pitikin varaa aika, jne. Mentiin hakemaan ruokaa, ostin frozen yogurtia, sain tehdä sen itse ja laittaa kaikkea nam, sydän. Kotona laitoin jutut valmiiksi huomisen Rotary lounalle Suomi-esitelmää varten. Apua! Huutomerkki ja viivasuu. Kuuntelin suomalaista musaa ja nukuin samalla. Jos tää on ihan asiatonta, että mä oon pikkasen hiprakassa, kun mä teen tätä videoa, niin siitä mä en osaa sitä arvioida. Mutta jos te haluatte, että mä teen uudelleen tälleen hiprakassa, niin katsotaan sitten, tai siis kerro mulle. Jollain tavalla viestissä mulle, mutta niinku ehkä se voisi olla hauskaa. Let me know. Kuuntelin suomalaista musaa ja nukuin samalla. Mentiin host-isän kanssa Applelle, saatiin iPad kuntoon, jee! Kierreltiin vähän ostarille ja mentiin kotiin. XOXO Reetta. Oh my god. Onks tää nyt kauan maan asti? Tota aika kauan jo. Tää saattaa olla vika, mutta katsotaan jos... Katsotaan onko, koska tää on nimittäin trick or treat! Koulussa oli kiva päivä. Okei, tää on keskiviikko siis, mutta en tiedä tarviiko sitä mainita, mutta keskiviikkona trick or treat, eli you know what's up. Koulussa oli kiva päivä. Loppu keskivaiheessa häippäsin Luun kans Rotary lounalle. Mie pidin siellä Suomesta esitelmää, se juttu ei avautunut. Niin selitin, mä voisin räppää tän vaikka. Niin selitin kaikkea. Onneksi kirjoitin avainsanoja paperilla, ehin sit viikolle tunnille. Jos oli hauskaa, pelailtiin iPadille ja chillattiin. Koulun pihalla, kun oltiin kävelleessä autolle, joku Halloweeniksi... Okei, tää on outo juttu. Tän mä muistan, tää on outo juttu. Eli koulu... Joo. Oltiin kävelleessä autolle, kun joku Halloweeniksi pukeutunut tyyppi... mitä? Niinku sillä oli... Tässä lukee ihan outo juttu. Kuitenkin. Tuli yhtäkkiä siihen ja alkoi pitää mua kädestä. Ja laittoi silleen ristiin, kun en vastustellut mitenkään. Se silleen, so, what's new? Eli se niinku otti mun käveltiin siinä, sit se tulee siihen. Sillä on niinku silleen, teettekö kun on hienosti silleen maalattu vaikka niinku puolet kasvoissa semmonen niinku Dia de los Muertos tyyppinen akkua päis. Luetaan tää päivä ja sit done. So, what's new? Mä vastasin, everything, this whole country. Sit se, I gotta go that way, mie, I know. You always go that way. Siis mä oon nähnyt tän tyypin. Se meni tupakkapolun suuntaa siis. Illalla lähettiin karkkikepposkierrokselle. Tää oli jännä juttu ja jatkoa seuraa.
Mä aion kyllä, toivottavasti saatte kuulla. Mä ainakin toivon, että kuulette vielä tosta tyypistä. Nimittäin, joo, mentiin Meganilla, siellä oli Matt myös, eli noin kaksi minä ja hostisko. Oli tosi siistiä, ihan kuin leffoista, huutomerkki sydän. Yksi pelottavan näköinen tyyppi lähti seuraa, kun hostisko oli ihan peloissaan. Meillä oli kyllä tosi hauska ilta, ja sitten vielä vaiheltiin karkkeja, niin saatiin ne, mistä tykättiin. Tosi kiva juhlapäivä tää oli kyllä, eksa-eksa-retta! Ja nyt laitetaan tää video pakettiin. Seuraavalla kerralla arki jatkuu ja sitten mun synttärit on tulos heti tossa kanssa. Että ihan mielenkiintoista ja toivottavasti tykkäsit ja mä lähden selvittämään mun päätä, eli siis jatkamaan juhlintaa. Ja terveiset kaikille kuulijoille. Kiva, että oot siellä ja laita tykkäystä siihen tähän videoon ja sitten tilaa toi kanava, koska sä et oo tilannut sitä ja mä oon siitä jonkun 80-90% varma, koska ne analytics, niin siellä voi nähdä, että suurin osa, ketä katsoo näitä, ei ole tilannut tätä kanavaa. Joten jos sä oot yksi niistä, niin tilattaa nyt, niin sit mä saan tsemppipotkun valitsemalle niin ruumin osan kohdalle siitä, että mun kanssa jatkaa näiden tietojen jakamista, yksityistietojeni, eli näiden videoiden tekemistä. No mut kiitti, että olit mukana. Hyvä vappuu, jos se meni. Mut se on tulossa ihan tossa viikon päästä jotain. Mutta varmaan hyvä vappuu. Ja nähdään. Tilaa. Okei, moikka.